Ehdokkashan kohtasi täällä todella kovat nimet. Ensin tuli vastaan Thomas Johansson, Ruotsi, maailmanmestari, Olympia 3, EM, MM2 ja niin poispäin. 1-9 pistetappio tuli Juhalle tuossa ottelussa, mutta tuo yksi suorituspiste oli erittäin tärkeä. Se ratkaisi sen, että Juha pääsi otteluun sijoista 5-6. Alexander Karelin, sarjan olympiavoittaja, Euroopan mestari, oli selvästi parempi ja siellä sitten toisessa ottelussa Juhan. Mutta kun sarjassa oli kaiken kaikkiaan vain 8 miestä, tuo yksi suorituspiste antoi Juhalle mahdollisuuden tähän otteluun sijoista 5-6. Ja arvokilpailuissa se on nuorelle miehelle hyvä saavutus. Vladimir Radojev, bulgarialainen, on viime vuoden EM2, erittäin hyvä painija siis. Ja Juha on varmasti tässä ottelussa kovilla. Koko ero miehillä melkoisesti bulgarialaisen eduksi. Ja nyt Juhalle esitetään ensimmäistä varoitusta. Se menee myös läpi, kun tasan minuutti ottelua on käyty. Mutta eipä siinä bulgarialainenkaan ole saanut mitään aikaan. Nyt saa kuitenkin Juha pään ja käsivarren kiinni, mutta näppärästi ja nopeasti Juha tuosta pinteestä selviytyi. Radojev yrittää uudelleen. Ja vie väkisin Juhan alleen, ottaa siitä 1 pisteen. 1,5 minuuttia ottelua käyty. Länsi-Saksan Heinz Adam, Matto Tuomari ja 2 pistettä molemmille. Siinä Juha vyörytyksessä mukavasti passaa ja näin tilanne bulgarialaisen eduksi 3-2. Radojev vei tuon vyörytyksensä siinä puhtaasti hartioiden kautta ja näin 2-3 tappioasema Juhalla, kun 2 minuuttia täyttyy. Ja toinen varoitus tulee Juha Hokkaalle sitten, kun 2.20 on ottelua käyty ja näin. Juha uhkaa nyt kyllä ulos jo yllättävän nopeasti. Länsi-saksalainen Matto Tuomari on esittänyt nuo varoitukset Juhalle, mutta kyllä kylmä tosiasia on se, että bulgarialainen on voimakkaampi. Juha joutuu koko ajan puolustautumaan. Ja siinä sitten Matto Tuomari huomauttaa myös hieman Radojevia siitä, että jos sidonta on, pitää jotain tehdä, ja samalla tietenkin Juhaa siitä, että muistapa nyt sinulla on 2 varoitusta, ja siinä Juha kompuroi itsensä alle ja näin tilanne 4-2 bulgarialaisen eduksi. Open. Attack. Nyhjäämistä päällä, mitään ei tapahdu, pystyy. Toivo Sillanpää katselee siellä rauhallisena Juhan esitystä. Juhalla on vielä vuosia uraa edessään. Täyttää 20 vuotta syyskuussa. On tällä hetkellä suorittamassa varusmiespalvelustaan. Alikersanttuna edustaa Ilmajoen kisailijoita. Tämän vuoden Suomen mestari, viime vuonna vapaapainin Suomen mestari ja siinä jälleen alle. Ja 5-2. Nuorten Pohjoismaiden mestari Juha on myös viime vuodelta. Ja nuorten Euroopan mestaruuskilpailuissa viime vuonna Juha otti 6. tilan, kuten tulee nytkin ottamaan miesten sarjassa. Soulissa Juha oli myös hakemassa kokemusta ja sitä tarvitaan, mutta
kun harjoitteluintoa kestää, niin ehkä 2 vuoden kuluttua Juha Ahokas alkaa olla valmis todellisiin koviin näyttöihin sarjassaan. Hyväraaminen nuori mies, suhteellisen nopea, teknisestikin aika hyvä, mutta nimenomaan voimapuolella vielä puuttuu. Ja länsi-saksalainen siinä, kuten varmasti kuulitte, huottaa rajusti, että 2 varoitusta, mutta vain 10 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Kyllä, Juha seisoo ottelun loppuun tyylikkäästi. 2 sekuntia 1 ja näin soi summeri. Krasimir Radojev Bulgaria voittaa ottelun pistein 5-2 ja ottaa näin 5. tilan. Juha Ahokas Suomi on hyvin 6. Euroopan mestaruuskilpailuissa. Sarjan 62 kiloa ottelussa sijoista 5-6. Neno Nentsev Bulgaria, viime vuoden EM2 kuvassa, kohtaa Suomen Juha Virtasen. Juha Virtanen on 20-vuotias Vaajakosken Kuohua edustava opiskelija, tämän vuoden Suomen mestari, nuorten MM2 2 vuoden takaa, ja tässä Juha astelee kohti mattoa. Melkoisen huono onni suomalaisittain ja nimenomaan Juhalla kävi, kun Richard Volny, jonka Virtanen voitti ensimmäisessä ottelussaan, eilen yllätti Neuvostoliiton Gennadi Atmakinin viimeisen puolen minuutin aikana. Ja tuo Atmakinin tappio tiesi sitä, että Virtanen ei päässytkään pronssiotteluun, vaan toiveet siitä valuivat Atmakin Volny-ottelun viimeisen 15 sekunnin aikana hukkaan. Se otti Juhaa varmasti ohimoon, mutta on Juhalla vielä vuosia hankkia merittejä yleisen sarjan arvokilpailuista. Nyt jo hyvä sijoitus, mahdollisuus aina 5. Euroopassa. Nentsev on kovin nopea, käy siinä tiukasti vyötärölle ja pyrkii heittoon, ei viekkää Juhaa välittömästi alleen mattoon, mutta sitten heitto ei lähde ja näin Juha on alla hallinnassa ja Bulgari 1-0 johtoon. Hyvin Virtanen puolustaa siinä Nentsevin vyörytysyrityksen ja kestää vielä toisenkin ja näin ottelijat komennetaan pystyyn, kun matossa ei mitään tapahdu. Tämän ottelun mattotuomarina Yhdysvaltain Chuck Almeida. Juha Virtanen siis tappiolla, 1,5 minuuttia täyttyy nyt. Virtanen sai siinä kravatin, mutta hyvin Nentsev tuossa tilanteessa pyristeli vastaan ja kun siinä ajauduttiin lisäksi maton ulkopuolelle, mattotuomari huomauttaa siinä Nentseviä, mutta ei esittänyt tuossa tilanteessa pakenemisesta varoitusta. Näin 0-1 numerot edelleen taululla, 2 minuuttia täynnä juuri. Nyt kummallakaan ei ole varoitusta tilillään. Ja punaista nyt mattotuomari huomauttaa. Passiivisuudesta esittää varoitusta ja näin tulee Virtaselle ensimmäinen varoitus. 2.20 käyty.
Ja tuo varoitus selvästi toi vilskettä Virtasen otteisiin. Mutta tarkkana kokeneen Nentsevin kanssa on oltava. Ja samalla sitten esitetään Nentseville varoitusta. Se menee läpi. 2.36 käyty. Kummallakin yksi varoitus. Ja Virtanen pisteen tappioasemassa. Vajaa puolet otteluajasta jäljellä. Vajaa 2 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Nentsev johtaa 1-0, kummallakin yksi varoitus ja yhdysvaltalaismattotuomari huomauttaa siinä jälleen Virtasta. Ja nyt sitten Nentseviä. Kummallakin yksi varoitus tilillään ja merkillistä kyllä. Nyt esitetään Virtaselle sitten toista varoitusta ja se menee läpi. Näin Virtasella 2 varoitusta ja samalla Nentsev tulee sylille, mutta selvästi työntää tuossa tilanteessa. 0-1 Juha tappioasemassa. Varoituksissakin tilanne hankala. 2 varoitusta tilillä, bulgarialaisella vain 1. Ja minuutti 10 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Päät kolisevat välillä pahoin ja sitten mattotuomari esittää Nentseville toista varoitusta. Se menee läpi, kun viimeinen minuutti alkaa. Näin kummallakin ottelijoista 2 varoitusta. Mutta Virtanen pisteen tappioasemassa. Ja nyt Nentseviä huomautetaan pään painamisesta tuossa. Tähän on kieltämättä tehnyt jatkuvasti. Toisaalta on niin, että hän on hieman lyhyempi. Ai, kyllä päät kolisivat pahasti yhteen. Viimeinen puoli minuuttia alkaa nyt ja Virtasta huomautetaan. Kyllä Virtanen tällä hetkellä on selvästi aktiivisempi. Nentsev joutuu pakenemaan, mutta mattotuomari katsoo, että siinä ei ole todellista otteenhapumeininkiä. Viimeinen 10 sekuntia alkaa nyt ja yleisö kannustaa Virtasta taisteluun, mutta ei tässä ajata bulgarialaista matolta. Näin summeri soi, ottelu päättyy ja Neno Nentsev Bulgaria voittaa ottelun pistein 1-0 ja sijoittuu näin 5. Juha Virtanen on 6. Matto 2 seuraavaan otteluun sarja 82 kiloa, sijat 5. ja 6. Sorin erittäjä Romania. Hänen vastustajanaan Stig Leven Norja. Matto category 82 kilograms. Match number 195. Sorin erittäjä Romania. Sarjan 90 kiloa otteluun sijoista 5 ja 6 selviytyivät Suomen Harri Koskela, joka tässä sinisessä painitrikoossaan, ja hän saa vastaansa Puolan Radoslav Turkotin, nuorten MM-hopeapojan jo 6 vuoden takaa. Nuorten Euroopan mestari oli Radoslav Turko 84, mutta sen jälkeen häntä ei juurikaan kansainvälisissä kilpailuissa ole näkynyt. Mutta nyt sitten suhteellisen hieno esitys puolalaiselta. Me suomalaisethan odotimme Soulin hopeamieheltämme Harri Koskelalta aika paljon, mutta näin vain kävi. Ernesto Razzino Italia kaatui ensimmäisellä kierroksella, mutta vain ulosajolla. Toinen kierros oli Harrille vapaa, mutta sitten DDR Mike Pullman ja Unkarin Peter Farkas osoittautuivat paremmiksi. Selvin lukemin Pullman voitti pistein 5-0, Farkas Unkarista pistein 8-2 ja näin Harri joutui sitten otteluun sijoista 5 ja 6, eli mahdollisuudet mitalikamppailuihin menivät.
Näin tulee Radoslav Turkotille Puolasta ensimmäinen varoitus. Ja saman tien siinä sitten puolalainen saa hieman uutta intoa, horjuttaa Harria, mutta tämä ei lähde mukaan. Ilpo Seppälä siellä silmätarkkana Harrin avustajana maton kulmalla. Ja käsivarresta vie siinä puolalainen ja vie 3 pisteen edestä ja ottaa näin 3-0 johdon. Siinä lähti Koskela kevyen tuntuisesti puolalaisen käsivarsi vientiin. Viimeinen minuutti on jo alkanut ja tilanne on edelleen Koskelan kannalta 0-0. Hieman häntä siinä välillä huolettiinkin. Varoitustilit ovat 1-2, eli Harrilla on 2 varoitusta tilillään. Ja tuo yksi ainoa Radoslav Turkotin käsivarsivienti tuntuu ratkaisevan tämän kamppailun. Siinä tulee sitten punaisellekin eli Turkotille toinen varoitus. Näin kummallakin on nyt 2 varoitusta, mutta viimeiset sekunnit. Ja näin ottelu päättyy. Se päättyy Radoslav Turkotin Puola 3-0 voittoon. Näin hän sijoittuu 5. ja Harri Koskela Suomi on 6. 5. ja 6. tilasta Suomen Tero Katajisto ei pystynyt ottelemaan sarjassa 48 kiloa nilkkavammansa takia. Näin hän sijoittuu 6. ja Jouko Salomäki luovutti myös ottelunsa ja hänen sijoituksensa on 6. Ja näin ratkesi Harri Koskelan kohtalo. Sarjan 68 kiloa pronssimitalioottelussa Suomen Jukka Loikas kohtaa Ranskan Gani Jalousin. Neuvostoliiton Nupchar Juruli on tämän ottelun mattotuomari. Ja näin kamppailu pronssimitalista alkaa. Tuomarina Nupchar Juruli, Neuvostoliitto. Jukkahan kohtasi täällä ensimmäisen kierroksen ottelussaan Kreikan Miki Oglasin, voitti pistein 2-1. Sitten Unkarin Attila Repka oli voimakkaampi, voitti 2-0 pistein Jukan, mutta jatko sujui hienosti. Eilen Stojan Dobrev hävisi 3-0. Hänhän on bulgarialainen. Sitten Martin Kuhnback, ruotsalainen, hävisi tiukan taistelun 3-2 pistein. Ja Marius Sikoda Puola oli selvästi heikompi 9-0 pistein ja näin Jukan tie kovien ottelujen jälkeen aukeni pronssimitallikamppailuun. Jukkahan on aikaisemmin edustanut Suomea monesti. Kun siinä ranskalaiselle tulee ensimmäinen varoitus ja yleisö hieman innostuu, niin Jukka on aikaisemmin edustanut Suomea monesti sarjassa 62 kiloa, mutta on nyt käsitykseni mukaan lopullisesti noussut tähän 68 kilon painoluokkaan ja uskoisinpa, että tämä Jukalle sopii paremmin. Tapio Kipilä on ollut 80-luvun vakioedustajamme. Ehkä vielä tänä vuonna Tapiokin on mukana yrittämässä arvokilpailuihin, mutta 9 arvokisamitalin mies Kohokselta vähitellen on kuitenkin lopettelemassa uraansa. Jukka varmastikin vielä jatkaa monia vuosia. Hän edustaa KV:tä Tampereelta, on 22-vuotias opiskelija
kolminkertainen Suomen mestari 87, 88, 89 ja kuten varmasti huomasitte siinä myös Jukka sai ensimmäisen varoituksensa 2 minuuttia 10 sekuntia täyttyy hetken kuluttua. Pistesuorituksia ei ole nähty. Ranskalainen pyrkii syliksi. Hyvin Jukka puolusti ja oli taktisesti oikein, ettei mennyt tuossa maton ulkopuolelle, pyrki kääntymään ja se pelasti pakenemisvaroitukselta ilmeisestikin tuossa tilanteessa. Ja kumpaakin siinä neuvostoliittolaismatto tuomari kehoittaa painimaan. Ja ranskalaiselle esitetään toista varoitusta. Se menee myös läpi, kun 2.45 on ottelua käyty. Ja näin Jukka Loikas on hienoisessa johdossa, vaikkei pistesuorituksia vielä olekaan nähty. 2 minuuttia otteluaikaa jäljellä juuri nyt. Ja ranskalainen käy kyllä nyt kovasti työntäen päälle. Tietoisena tietenkin noista 2 varoituksesta. Jukka halajaa mitalia ja käy nyt hyvin päälle. Ja saa päälle menossaan huolimatta toisen varoituksen, kun minuutti 35 sekuntia otteluaikaa on jäljellä. Jukalla on nuorten iän pronssi vuodelta 86. Yleisessä sarjassa hän oli 87 kuudentena. Ja Soulissahan Jukka oli myös mukana edustajanamme. Käy tässä nyt kuinka tahansa, joka tapauksessa kansainvälisesti Jukka Loikas tekee parhaan esityksensä painimolskilla. Minuutti 15 sekuntia nyt aikaa jäljellä. Molemmilla ottelijoilla 2 varoitusta ja mikäli molemmat ajettaisiin 2 varoituksella ulos, kun Jukka yrittää siinä käsivarresta, ranskalainen tulee päälle kärppänä heti. Tuo oli taktinen hieno oivallus, aktiivisuuden osoitus. Niin, mikäli molemmat ajetaan 3 varoituksella matolta, pronssimitalia ei lainkaan jaeta. Ranskalainen tulee nyt päälle, mutta hyvin Jukka tuossa tilanteessa hallitsee hyvin tasavahvat ottelijat, kun viimeinen minuutti on jo hyvässä menossa. 50 sekuntia nyt aikaa jäljellä. 0-0 ja kummallakin 2 varoitusta. Ja neuvostoliittolaismatto tuomari kehoittaa painimaan. Hirvittävä kannustus on tällä hetkellä Jukalle, kun neuvostoliittolaismatto tuomari esittää jo varoituksia molemmille. Se ei vielä mene läpi. ...31 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja Loikasta siinä enemmän huomautettiin. Oli hieman tuossa tilanteessa hidas, se tuli niin yllättäen, ettei päässyt ranskalaisen päälle. Tämä saa Jukan pää kainaloon, mutta ei saa pisteen arvoista suoritusta. 15 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja Loikakselle esitetään varoitusta. Ja yleisö buuaa hirvittävästi tuossa tilanteessa. 7 sekuntia vielä. Yli tuomarin pöytä ei tuohon yhdy tällä hetkellä. Ja nyt kun 1 sekunti on jäljellä, ottelu vihelletään poikki. 0-0 tilanne. Kummallakin 2 varoitusta ja siinä arvostelutuomari on esittänyt varoitusta Jukalle, mutta vaikea sitä on katkon aikana antaa, se ei missään, ja vain 1 sekunti on otteluaikaa jäljellä. Aika merkillinen tilanne ja nyt siinä painijoiden päät jälleen kolahtivat pahasti yhteen ja näin Jukka silmäkulmaa joudutaan hieman hoivaamaan. Selvä avohaava, Jukalla vahinko. Joukkueemme lääkäri Kauko Huikuri on siinä Jukkaa hoivaamassa ja ranskalainen ohjataan puolueettomaan kulmaan odottamaan. Äärettömän kova kamppailu sarjan 68 kiloa pronssimitalista. Hei, tarpeeksi ylös Jos joku teistä ei näe kunnolla tuonne painimatoon, Suomen olympiakomitean entinen ja nykyinen korkea johto oli siinä hetki sitten kuvassa. Hekin ovat täällä seuraamassa suomalaispainijain
hienoja esityksiä. 2 mitaliahan Suomeen joka tapauksessa tulee, kun Ismo Kamesaki ja Keijo Pehkonen ovat tänään loppuotteluissa. Näin on ottelu päättynyt, eli 5 minuuttia on painittu, mutta tilanne tasan ja molemmilla on 2 varoitusta. Näin tilanne jatkuu. Ranskalainen käy siinä rajusti päälle, mutta tuosta ei saada pistesuorituksia vielä aikaa. Jatkoajalla siis ratkeaa pronssimitalin kohtalo. Jukka on huomautettu. 3. varoitus uhkaa häntä ja niin hänen on pakko nyt olla äärettömän aktiivinen, mutta hän pystyy olemaan sekä aktiivinen että huolellinen. Harvinainen tilanne, ottelu täysiaikainen ja 0-0 ja katko jälleen ylituomaripöydältä heitetään ja molemmille esitetään varoitusta. Ja näin siinä käy, että molemmat ottelijat ajetaan matolta ajassa 5.27 ja yleisö mykistyy, hiljenee. Pronssimitalia sarjassa 68 kiloa ei jaeta. Jukka, kova yli 5 minuutin taistelu on takana, 0-0 ja 3 varoitusta. Joko tiedät, tuliko mitali vaiko 4. tila? En tiedä, että kuulemma kilpailu ja Jyry kokoontuu ja siinä pohditaan sitten, että tuleeko mitali vai onko 4. Se on kai varmaa, että ranskalainen ei sijoitu, koska hänellä oli jo ulosajo aikaisemmin alla. Joo, että hänelle tuli nyt 2 ulosajoa, että se on ei sijoitusta koko kisoissa, että se on aika raaka systeemi. Mitä mieltä olet loppuottelusta omalta osaltasi? Siis pronssiottelusta? Kyllä. No mä tiesin kyllä tämän ranskalaisen aika kovaksi sälliksi, mitä se oli esittänyt omassa lohkossa, että kovia miehiä oli kaatanut. Mutta kyllä mä kumminkin luotin itteeni sen verran, että mä olisin hänestä pinnan pari pystynyt tekemään, mutta ei vaan tullut, että yllättävän vahva ja hyväkuntoinen Jeppe oli. Että. Silmäkulma aukesi aivan loppuvaiheessa. Häiritsikö se? Ei se sen kummemmin ainakaan kivun takia, mutta ainoa siinä ennen kuin se teipattiin, niin alkoi niin valuu verta tuohon silmän eteen, että vähän näkökenttä niin supistui. Että ei siitä muuta vaivaa ollut. Ranskalaista et ole koskaan aikaisemmin kohdannut. Oletko edes nähnyt hänen ottelujaan nauhalta? No nauhalta tosiaan katsottiin Sillanpää-Topin kanssa tänä aamuna hänen matsissa Jugoslavia Saapoa vastaan, mutta tosiaan ihan itse omin silmin nähtynä en ole hänen otteluita nähnyt, että outo kaveri. Joka tapauksessa kautta aikain paras saavutuksesi yleisen sarjan kansainvälisessä arvokilpailussa. Olet nyt siirtynyt sarjaan 68 kiloa. Onko tämä lopullinen sarjasi? No toivotaan, ettei tarvitse 70 siirtyä. Miksi niin pitkään pysyit 62? No sitä on moni kysynyt, että kyllä mulla itsekin on käynyt se mielessä monta kertaa vaihtaa sitä sarjaa. Ehkä jo eka kerran 86 MM-kisojen jälkeen, jotka oli silloin syksyllä ja siellä meni suht koht hyvin, vielä oli 5. Mutta sitten oli semmoinen tilanne, että 87 oli kotimaassa ei SM, kun EM-kisat ja sinne piti sitten tähdätä ja sitten siitä oli enää vuosi aikaa söyliin ja oli vähän semmoinen oravan pyörä ja edustuspaikka 68 oli kumminkin Sipilä ja Talvitien 2 kauppaa siinä vaiheessa, ettei olisi ollut mitään palaa niin kuin päästä edustaa, että tietysti mä olisin voinut sarjaa ylempänä painia, mutta siinä on semmoinen tilanne. Kuinka pitkään aiot nyt jatkaa tosissasi? No niin kauan kuin motivaatiota riittää, ainakin tässä vaiheessa tuntuu, että riittää, kun ei oikein vielä tullut täältä miesten mittelöistä noita mitaleita. Että kyllä sitä vielä varmaan useamman vuoden tulee tuosta takuttua. Sarja 57 kiloa loppuottelussa Suomen Keijo Pehkonen kohtaa Bulgarian Emil Ivanovin. Täällä on käyty jo 2 loppuottelua. Sarjan 100 kiloa voitti Puolan
Soulin olympiavoittaja Andrei Vronski, joka loppuottelussa 3 varoitusta ajoi Romanian Jon Irmsulle ajassa 3.14. Neuvostoliiton Jaceslav Klimenko sai tuossa sarjassa pronssia. Sarja 130 kiloa käytiin myös. Aleksander Karelin Neuvostoliitto selätti 59 sekunnissa Puolan Slavomir Srobekin ja otti näin Euroopan mestaruuden Neuvostoliittoon. Srobek Puola sai hopeaa ja Tuomas Johansson Ruotsi pronssia. Ja sitten Keijo Pehkonen, Emil Ivanov. Keijohan on 24-vuotias 2 vuoden takainen Euroopan mestarimme. Silloin Ivanov oli häntä vastassa, mutta hävisi pistein 6-2. 87 Pehkonen voitti MM-kilpailuissa myös Ivanovin, joka on erittäin kova tekijä. Vuoden 1983 Euroopan mestari, 86 maailmanmestari, tunnettiin aikaisemmin nimellä Emil Radojev. ...45, 6 sekuntia ottelua käyty ja hyvin tasaisissa merkeissä tämä sarja 57 loppukiloa. Sarja 57 kiloa loppuottelu alkaa ja siinä tulee sitten Pehkoselle ensimmäinen varoitus. Siinä tuomarit osuu, että seuraava tulee varmasti kaverille, että tuossa ei voinut vielä sanoa kumpi siinä olisi ollut passiivinen, mutta nopealla varoitusilla lähdettiin kuitenkin. Keijo Pehkosen ensimmäinen varoitus. Molemmilla otteluilla on selvästi varovaisuutta kaikissa otteluissa. Keijolla tuota varovaisuutta on ehkä aavistuksen enemmän, nimittäin tuo vanha selkävaiva eilisen ottelun jälkeen hieman tuntui jälleen. Ja siinä tulee sitten varoitus myös Bulgarian Emil Ivanoville. Ja Pehkonen passaa hienosti tuon Ivanovin pienen pääsee päälle. Ja pyörityksestä 2-0 jo. Kyllä. Ja nyt hakee junttaotetta. Käyttää sillasta tässä. Toiset 2 pistettä tuosta sillassa käytössä ja näin 4-0 johto. Ja uudestaan Pehkonen lisää pistetiliä. Kerta kaikkiaan vahva esitys häneltä. Kaverilla on tosi kova pelko Juntta nostosta ja sillä puolustaa ylitse, saa käännettyä aina vastakkaiseen suuntaan. 6-0 johto Keijo Pehkosella ja 2 vuoden takaisen mestaruuden uusiminen on todella lähellä. Pehkonenhan on tunnettu nimenomaan Juntastaan ja tuossa hän onnistui hämäämään mielestäni Emil Ivanovia erittäin hyvin tuolla valejuntalla ja käänsi sen sitten. Kyllä, se oli taktisesti tosi hienosti tehty. 2.45 ottelua käyty. Pehkonen johtaa 6-0. Kummallakin on 1 varoitus tilillään. Pehkosellahan on vuodelta 1986 jo EM-pronssimitali. Hänellä on myös MM-kisoista pronssimitali vuodelta 1987, eli tuolta Euroopan mestaruusvuodelta. Ja minuutti 45 sekuntia on otteluaikaa jäljellä. Pehkonen johtaa 6-0. Mahdollisuudet Euroopan mestaruuteen ovat enemmän kuin hyvät. Uskoisin, että Emil Ivanov on tässä vaiheessa, kun viimeinen minuutti 20 sekuntia alkaa, henkisesti lyöty mies. Joo, hänellä on tosi kovat kiireet alkaa ja Pehkonen pystyy jo hieman varovaisena olemaan, että tässä vaiheessa noin suurella pistejohdolla on helppo taktikoida. Siinä sai Keijo Pehkonen toisen varoituksensa. Minuutti aikaa juuri nyt, mutta en jaksa uskoa, että 3. varoitusta tipahtaa 6 pistettä Teneelle. Ei tule tästä.
Pyötärölle, eli syliksi pyrki siinä Ivanov, mutta Pehkonen taktisesti on erittäin hyvä, mutta jää lenkki. Saa jatkettua. 2-2. 3-2. Siitä 3 pistettä Ivanoville ja Pehkonen nappasi saman tien jatkosta. 2 pistettä johtaa nyt 8-3, kun viimeinen 20 sekuntia alkaa nyt. Ja vain epäonni, vain selälleen meno voi viedä Pehkoselta Euroopan mestaruuden. Hieno taktinen oivallus Pehkoselta, ettei astunut matolta ulos, vaan kääntyi viime hetkellä takaisin keskelle. Siinä olisi pakenemisvaroitus ollut lähellä. Näin viimeinen 10 sekuntia käynnistyy. 5 sekuntia yleisö ulvoo. Täällä on ollut hallissa on ehkä 4-5 tuhatta henkeä tänään loppuotteluissa ja näin ottelu päättyy. Keijo Pehkonen Heinola ottaa toisen kerran Euroopan mestaruuden. Hienon hyvän esityksen jälkeen. Hieman Keijo tuossa piti ottelun päättymisen jälkeen selkäänsä, mutta se kesti mainiosti. On syytä tyytyväisyyteen. Toivo Sillanpään ja Keijo Pehkosen riemu oli siinä todella aitoa mestaruuden kunniaksi ja siinä Heinolan todella rajun miehen tyylikäs vyörytys. Näin on kaikki valmista sarjan 57 kiloa palkintojen jakoon. Keijo Pehkonen siis tulee nousemaan korkeimmalle palkintokorokkeelle Euroopan mestarina toistamiseen. Hänen työnsä täällä sujui kerrassaan loistavasti. Ensimmäisellä kierroksella Portugalin Fernando Caspar kaatui 15-0 ajassa 2.25 eli ylivoimainen pistevoitto. Toisella kierroksella Pehkonen oli vapaana. Kolmannella Unkarin Imre Simita putosi 6-0. Sitten Zoran Kalovic Jugoslavia meni selälleen ajassa 2.16. Roberta Radu Romania kaatui 13-0 ja Emil Ivanov loppuottelussa, jonka hetki sitten näitte 8-3. Vain 3 pistettä 5 kovassa ottelussa vastustajille. Palkinnot tulevat jakamaan Suomen painiliiton puheenjohtaja Aulis Lindell ja SVL:n puheenjohtaja Jukka Uusi. Kolmella kielellä, suomeksi, englanniksi ja ranskaksi, kuulutetaan Keijo Pehkonen korkeimmalle korokkeelle vuoden 1989 Euroopan mestarina. Kuten varmasti kuulutuksestakin kuulette ja muutenkin jo tiedätte, Emil Ivanov Bulgaria saa hopeaa. Bronssin ottaa Sergei Bulanov Neuvostoliitto, joka pronssimitallikamppailussa voitti
Robert Radun Robaniasta tiukan taiston jälkeen 3-2 pistein. Rytmit taputukset saattelevat tänne matolle sarja 52 kiloa loppuottelijoita. Ismo Kamesaki Suomi, Senad Rizvanovic Jugoslavia. Mattotuomari DDR:n Vredi Albrecht odottelee jo ottelijoita, joita ei vielä juuri tällä hetkellä näy. Ja katsotaanpa muutamia tuloksia. 48 kiloa voitti Markus Scherer, Länsi-Saksa. Loppuottelussa Daniel Jankov Bulgaria kaatui 6-0. Scherer siis Euroopan mestari, Jankov hopeaa ja Neuvostoliiton Oleg Kucharenko sai pronssia. Sarja 90 kiloa. Vladimir Popov, Neuvostoliitto mestari, voitti DDR Mike Bullmanin pistein 1-0. Andreas Steinbach, Länsi-Saksa, sai pronssia. Ja 62 kiloa Richard Volny, Puola mestari, Josef Soromin Unkari hopeaa, Gennadi Atmakin Neuvostoliitto pronssia. Ja sitten sarja 52 kiloa loppuottelu. Ismo Kamesaki, Senad Rizvanovic, Jugoslavia. Ismo on täällä viime otteluissa tehnyt itsestään todellisen yleisön suosikin, ratkaissut otteluja aivan viimeisillä sekunneilla. Näin kävi Tsekkoslovakia Jankovicia vastaan, Puolan Roblewskia vastaan, Mainzaa vastaan ja katsotaan nyt sitten kuinka käy Rizvanovicin kanssa. Vahva alku. Vahva alku, todella hallitsee selvästi tällä hetkellä ottelun. Kummallakaan ottelijoista ei yleisessä sarjassa ole arvokilpailumenestyksiä. Ismohan on hankkinut menestyksiä nuorten arvokilpailuissa. Hänen vastustajansa Rizvanovic on myös nuorten EM-kilpailuissa ollut mukana, parhaana saavutuksenaan 6. tila. Minuutti, 5 sekuntia ottelua käyty, 0-0 edelleen. DDR:n mattotuomari esittää varoitusta ja se menee läpi jugoslavialaiselle ja siitähän yleisö pitää. Nyt Kamesakilla on hyvin alta ote. Purkautuu kuitenkin, 1,5 minuuttia täyttyy hetken kuluttua ja yleisö rytmikkäästi taputtaen kannustaa Ismoa, joka on Suomen joukkueen ylivoimaisesti suurin yllätys näissä Oulun Euroopan mestaruuskilpailuissa ja siinä sitten hyvä ote, mutta jälleen purkautuu. Nyt tulee Kamesakille varoitus, näin kummallakin yksi varoitus tilillään. 2 minuuttia täynnä juuri nyt, 3 minuuttia otteluaikaa jäljellä. 0-0 edelleen.
pienten ketterien miesten rajua yritystä. Ja siinä nyt esitetään Ismolle koskemisesta varoitusta ja se menee läpi. Siitä tulee Kamesakille toinen varoitus. 2.36 oli ottelua käyty tuossa vaiheessa, eli lähes puolet vielä jäljellä. Ei pisteitä kummallakaan. Ismo on ilmeisesti aavistuksen pienempi ja sitä Jugoslavi käyttää hyvin hyväkseen. Sitten Kravatti, josta yrittää saada jugoslavialaista alleen ja poikki. Jugoslavi heittää siinä, mutta ottelu on vihelletty poikki jo aika päiviä. Kuuroja miehiä matolla. Ylituomari kutsuu mattotuomarin DDR:n Albrechtin puhutteluun. Ja Albrecht näyttää siinä Kamesakille, että hänellä oli kravattiote väärin. Sen takia alun perin vihellettiin ottelu poikki. 2 minuuttia jäljellä juuri nyt. 0-0 tilanne, ei yhtään pistettä. Ja Jugoslavi mielestäni hieman välillä myös näyttelee, että Ismo Jugoslavi näyttelee aivan selvästi tuota päällä työntämistä, että todellisuudessa Kamesaki ei puki päällä sillä lailla. Erittäin hyvä näyttelijä on tämä Jugoslavi. Senad Rismanovic tuossa. Pää heiluu vähän väliä taaksepäin, aivan kuin Ismo puskisi koko ajan, ja näin ei kyllä ole. Totta kai aina silloin tällöin on tuota puskemistakin ollut, enkä tuota yhtä varoitusta pidä pahana enkä vääränä, mutta Jugoslavin jatkuva näyttely on kyllä. Joo, aivan selvästi tällä tyylillä yrittää hämätä tuomareita. .53 näyttää kello, eli minuutti 7 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Arvostelutuomari, mattatuomari esittää, Albrecht esittää varoitusta. Arvostelutuomari ei siihen yhdy, mutta ylituomari yhtyy. Ja näin siinä ajetaan Ismo Kamesakille 3. varoitus. Ja yleisö pylvii ja viheltää. Ja nyt on henkilökohtainen kantani kyllä se, että ei käsyyttä. Todella nolopäätös ottelulla. Senad Rismanovic voittaa näin Ismo Kamesakin ja hienon näytelmän jälkeen. Ismolta kuitenkin hieno turnaus. Ensimmäisissä miesten Euroopan mestaruuskisoissaan ottaa heti hopeamitalin. Sarjan 52 kiloa. Palkintojen jakoseremoniat, kunniakäytävä on siinä nuorista urheilijan alusta muodostumassa. Ja tuota käytävää pitkin saapuvat sitten hetken kuluttua Senad Rismanovic, Ismo Kamesaki, Valentin Krumov, sarjan 52 kiloa parhaat. Sarja 82, täällä on myös painittu Mihail Mamiashvili, Neuvostoliitto, olympiavoittaja, Euroopan mestari viime vuodelta, otti Euroopan mestaruuden jälleen Neuvostoliittoon. Piotr Stepien Puola sai hopeaa hävittyään pisteen 2-0 loppuottelun ja pronssi meni Ulaf Kosnitskelle DDR:ään. Sarja 74 on myös painittu. Petar Tenev, Bulgaria, otti mestaruuden lytyään loppuottelussa Torbjörn Kuhnbakin Ruotsista pisteen 6-3. Kuhnbak siis hopealle ja bronsin otti Jaroslav Zeman, Tšekkoslovakia. Neuvostoliiton Djesiev jäi 4. Salomäki
Suomen Jouko Salomäkihän oli sarjassa 6. Ymmärrettävästi nuori Ismo Kamesaki otti tuon ulosajon erittäin raskaasti, mutta hieno saavutus on hopeamitalikin. Selvän urheiluliiton puheenjohtaja Matti Ahde ojentaa mitalin Euroopan mestari Senad Rismanovicin Jugoslavia kaulaa. Ja hopeaa saa sitten oululaisyleisön koko painivan Suomen suursuosikki näiden kisojen jälkeen Ismo Kamesaki. Ja bronssin otti Bulgarian Valentin Krumov. Tsekkoslovakian Tibor Jankovic sijoittui 4. Hän hävisi pronssimitalikamppailuun Bulgarian Krumoville 4-7 pistein. Aikataulu täällä Oulussa on hieman venynyt, joten me joudumme lopettamaan lähetyksen täältä ennen viimeistä loppuottelua, joka käydään sarjassa 68 kiloa Attila Repkan Unkari ja Alnatsakan Iskanarian Neuvostoliitto välillä. Euroopan mestaruuskilpailut täällä Oulussa sujuivat suomalaisittain hienosti. Keijo Pehkonen otti Euroopan mestaruuden ja Ismo Kamesaki hopeamitalin. Saimme 2 mitalia. Virallinen mitalitavoitehan oli 1-2 mitalia. Jukka Loikas on tämän hetken jyrin päätösten mukaisesti 4. mutta tuo päätös voi vielä muuttua ja Jukkakin saattaa nousta mitaleille. 6. sijan ottivat Tero Kataisto, Harri Skela, Juha Virtanen, Jouko Salomäki ja Juha Ahokas. Kokonaisuudessaan suomalais-painikymmenikköltä hieno saavutus. Kiitoksia seurasta, kuulemiin.